Ja mentiin 4 alle ajalla 4.5.33 ja siinä oli ensimmäinen nollatulos ja kirkkaasti kärkeen. Urho Tiedekontto ja Edi seurana Agility Team Turku. Tulos ensimmäiseltä radalta -2.85. Etu edellisen koiran siis 3/100. Kuopilta ikävä vitonen. Eli Paulan ja Elviksen tulos oli -4.49 ja sillä siis ylivoimainen kärkkipaikka. Edille myös Aan alastulo virhe. Teeri viimeiselle esteelle. Komiasti maaliin. Tuloselle 10 aikaan 45.64.